Invalidiliiton asumispalvelut määritteli jyväskyläläisen Jenni Sorvalan avustustarpeeksi 2,5 tuntia päivässä. 16,5 tuhannen euron arvoisen kartoituksen pohjalta tehtiin sopimus, jossa kaupunki sitoutui maksamaan Jennin avustamisesta 4 000 euroa kuukaudessa. Äiti sai haltuunsa päivittäiset avustusraportit ja selvisi, että toteuma oli alle puolet sovitusta. Julkistimme asian ja sopimusta muutettiin. Nyt hinta on edelleen vanha, mutta avun määrä tunti per päivä. Jos palvelun määrä on jotakin muuta kuin alkuperäisessä sopimuksessa on sovittu, niin eikö hinnan pitäisi laskea? Olen samaa mieltä. Jyväskylä on ryhdistäytynyt ja tarkastaa nyt kaikki asumispalvelut Oy:n yksiköt. Päivittäiset hoitoraportit on pyydetty jokaisesta kaupungin kustantamasta asukkaasta. Espoolainen Raimo Felin pitää huolestuttavana sitä, kuinka vähän kuntia kiinnostaa, mitä on ostettu ja mitä saatu vastineeksi. Felinin poika Asko asui hetken Invalidiliiton asumispalveluyksikössä Turussa. Hän todella pantiin itsenäistymään, hän jäi yksin sinne. Hänellä oli huone ja hänellä oli siellä telkkari ja sitten sen lisäksi ne hankki hänelle pornolehtiä viihdykkeeksi. Hän niitä tietysti pystyisi kääntämään, mutta ne hankittiin hänelle ja lopulta sitten ei poika enää kestänyt ja hän rupesi istuessaan sähköpyörä tuolla hajattelemaan paikkoja ja me haimme hänet pois sieltä. Liiton jäsenistössä ihmetellään, miksi liittojohtoon valuu yhä enemmän rahaa samaan aikaan kun asumispalvelujen kunto kurjistuu. Hyväntekeväisyysjärjestön uusi pääkonttori rakennettiin 26 miljoonalla eurolla Helsingin Ruskeasuolle. Taidetta taloon ostettiin 115 000 eurolla. Saamme kuitit Stefan Lindforsilta tilatusta kolmiosaisesta taideteoksesta. Kukin maksoi noin 37 000 euroa, yhteensä 115 000 euroa. Teoksen nimi on Kolme planeettaa. Kaksi töistä on sijoitettu ulos, yksi pääkonttorin eteisaulaan. Miksi halusitte nämä teokset tänne? Tuossa on hyvä kysymys, että tulee ensimmäisenä mieleen, että tarkoittaako sillä sitä, että vammaisilla ei olisi oikeutta taiteeseen. Ajatteliko se niin? Invalidiliiton puheenjohtajan edustuskulut ovat olleet viime vuosina vajaat 30 000 euroa. Yritimme saada puheenjohtaja Pekka Tuomiselta haastattelua. Lukuisiin soittopyyntöihin ja tekstiviesteihin ei vastattu. Hän on paljon matkoja. Kuinka paljon hän matkustelee? Paljon. Hän on varmasti viikoittain jossakin matkoilla. Konferensseja ja tapaamisia on ollut eri puolilla maailmaa. He ovat menettäneet suhteellisuuden tajunsa ja eivät välttämättä nämä vammaiset ole enää se numero yksi asia heille, vaan edustaminen ja komeat puitteet. Perusoikeudesta on tehty kauppatavaraa ja se on se, joka on äärimmäisen surullista.